nettitiedoissa ei löytynyt, mutta täällä Tampereen käyttöauto pihassa olevalla asemalla näköjään tulee jotakin ainetta nykyään. Pistetään kokeeksi muutama litra kahvia sedän kokeiluja kunnioittain. Pistin sitten 7 litraa kompostiviinaa tankkiin. Saas nähdä mitä tapahtuu. 98 silloin ennestään. Yli puolillaan oli reilusti. Se vielä käynnistyy vanhalla aineella. Milloinkahan tää oikeasti ilmestynyt tänne tää viinapolttoaine? Pistetäänpä tankki täyteen. Siellä taksikuski odottaa. Kummalla puolella on isompi lätäkkä, mennään siihen. Mä oon tää oikea puoli. Tuossa keskellä se on se kaivo.